olen Pipsa. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Tässä on äiti possu. Ja tässä on isä possu. Pipsa possu. Polkupyörät. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri huristavat pyörillään. Onpas siinä muhkea kurpitsa. Isäpossu on ylpeä kurpitsastaan. Osaan kasvattaa vain kurpitsoita, koska kurpitsapiirakka on herkkuani. Vauhtia, Jyri! Kerkko, Lotta ja Katariina! Pipsa ja hänen ystävänsä Kerkkokoira, Lottalammas ja Katariina Kani ajavat polkupyörillä. Jyri polkee kolmipyörää. Jyri on hidas kuin etana. Ajetaan kilpaa isäpossun kurpitsalle. Jos me ajetaan kilpaa isän kurpitsalle, meidän täytyy muistaa olla tosi varovaisia. Isä ei tykkää yhtään, jos kurpitsa hajoaa. Kurpitsa ei hajoa. Mentiin, tytöt! Pipsa ja hänen ystävänsä ajavat kilpaa isäpossun kurpitsalle. Hei, varokaa kurpitsaa! Hurraa! Pipsa, varo isän kurpitsaa. Anteeksi, isä. Katsokaa Jyriä, hän matelee. Jyri ajaa vielä lasten pyörällä. On sinullakin lasten pyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Jyri, tämä on salainen laatikko. Se on tyhjä. Täytyy etsiä tavaroita, joita sinne voi laittaa. Jyri haluaa auttaa Pipsaa. Kuule, Jyri. Kukaan muu ei voi olla täällä silloin. Odota ulkona sillä aikaa, kun täytän laatikon. Pipsa aikoo piilottaa laatikkoon salaisia tavaroita. Salainen laatikko on täynnä. Jyri, muista ettet kurki. Jyri haluaisi tietää, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Jos haluat, voit yrittää arvata. Dino! Jyri luulee, että laatikossa on dinosaurus. Voi Jyri! Luulet, että dinosauruksia on joka paikassa. Eihän tähän laatikkoon edes mahtuisi dinosaurusta. Jyri ei osaa arvata, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Isäpossu tomuttaa taulua. Isä, tämä on salainen laatikko. Äiti teki sen minulle. Se on huikaisevan hieno. Onko siellä jotain? Se on salaisuus. Jyri yritti arvata, mutta hän arvasi väärin. Saanko minä arvata? Arvaa. Oletko pannut silmälasini sinne? Hee. Olet itse pannut ne nenälle. Toden totta. Hassu isä. Yritä arvata kunnolla. Hyvä on. Panitko äidin kengät laatikkoon? Tuskin. Siihen loppuivat arvaukset. Pipsa pitää salaisuuksista. Äiti, kukaan ei tiedä, mitä laatikossa on. Oho, mikä Jyrillä on? Tein Jyrillekin oman laatikon. Siellä on salaisia tavaroita. Vain Jyri tietää, mitä. Leija ei nouse ilmaa, jollei tuule. Juokseminen on turhaa. Ei auta kuin odottaa, kunnes tuuli vähän yltyy. Joo. Katsokaa, alkaa tuulla. Nyt tuuli yltyy ja Leija lähtee lentoon. Nyt tuulee navakasti. Tuuli yltyy entisestään. Jyri! Pipsa! Kiitos, isä. Isäpossu lennättää Leijaa. Hurraa!
Korkeammalle! Isäpossu lennättää leijaa taitavasti. Wow! Niin, minä olen tämän alan asiantuntija. Varo puita. Leija voi takertua puuhun. Tämä on helppoa. Voi sentään. Leija takertui puuhun. No he. Älä itke, Jyri. Isä hakee leijan pois puusta. Hurraa! Niin. Lapset, varokaa kurälätäkköä. Saadaanko loikata lätäkköön? Johan! Tulisitte ihan kuraisiksi. Voi. Hetkonen sanoi Putkonen. Tämä näyttää mainiolta huviretkipaikalta. Hurraa! Taivaallista päästä ulos. Voimme verrytellä kangistuneita koipia. Minä haluan syödä ja ottaa torkut. Verryttely ei kyllä kiinnosta. Verryttely voi tehdä isälle hyvää. Isällä on iso maha. Se ei ole isoa nähnytkään. Minä aion vielä verrytellä, vaikkei muita kiinnosta. Nyt syödään. Hyvä ajatus, äiti Possu. Minulla on suden nälkä. Minua alkaa ramaista. Etkö sinä aiokaan verrytellä, isä Possu? Myöhemmin. Tuolla on pikkuinen ankkalampi. Äiti, saadaanko ruokkia ankkuja? Saatte. Voitte syöttää niille lopun leivän. Pipsa ja Jyri pitävät kovasti ankkojen ruokkimisesta. Äiti, ne haluavat lisää ruokaa. Leipää on nyt lopussa. Ne tulivat varmasti kylläisiksi. Kuule, rouva Ankka, leipä on lopussa. Ankat haluavat lisää ruokaa. Se isäpossun verryttelystä. Mitä? Tekö taas? Pipsahan sanoi, että leipä on lopussa. Äiti, meillä on mansikkakakkua. Jos kakkua on jäänyt yli, voitte syöttää sen ankoille. Äitipossun mansikkakakku on kaikkien herkkua. Soittimet. Äitipossu ja isäpossu ovat siivonneet taloa. Tämä vanha laatikko löytyi siivotessa ullakolta. Oho! Arvaatteko, mitä siellä on? En osaa. Laatikossa on soittimia. Wow! Ne ovat kyllä tomuisia. Tätä viulua minä soitin pienenä tyttönä. Äiti, osaatko sinä soittaa sitä? En ole soittanut vuosikausiin. Soitan nyt, Johan äiti. Toivottavasti en ole unohtanut. Bravo! Saanko minäkin soittaa viulua? Oikea ote on tärkeä. Minä tiedän sen. Voi sentään. Tuo ei taida olla oikea tapa soittaa viulua. Jyri haluaa kokeilla. Oikea ote on tärkeä, Jyri. Jyrinkään soitto ei kuulosta oikealta. Viulu on hirmo vaikea soittaa. Pipsa, mitä jos kokeilisit tätä rumpua? Kiitos, isä. Nyt kuulostaa paremmalta. Rummuttaminen on hauskaa. Hoho, mainiota. Niin, kuulostaapa hyvältä.
Tämä on isäpossun harmonikka. Minä soitin tätä äitipossulle, kun tapasimme. Voi isäpossu, muistan tuon laulun. Jyri ei halua leikkiä matoa. Hän haluaa olla perhonen. Jyri, kun minä olin pikkupossu, minusta oli mukava ruveta madoksi. Matona on ihan helppo olla. Minä näytän sinulle. Ensin on mentävä makuulle nurmikolle. Sitten on kiemurtelun vuoro. Madon matkassa on mutkia. Jyri ja Ukkipossu leikkivät olevansa kiemurtelevia matoja. Minä olen pikkuperhonen, minä olen pikkuperhonen. Katsokaa, minä olen perhonen. Niin, Pipsa, sinä olet kaunis perhonen. Ukki, Jyri, mitä tuo on? Me päätimme ruveta madoiksi. Minä olen sitten mato myös. Minä olen mato myös. Minä olen mato mutka. Minä olen mato myös. Minä olen mato myös. Olen mutkan sukua, mato tyttö. Minä olen mato myös. Se oli hauskaa. Mikäs on seuraava otus? En osaa sanoa. Katso, Ukki. Pikkuinen sammakko. Te voisitte leikkiä sammakoita. Sammakot ei ole nättejä niin kuin perhoset, eikä kiemurtele kuin madot. Mutta sammakoilla ja teillä on yhteinen leikki. Osaako sammakot leikkiä nukketaloa? Pipsa ja Jyri leikkivät äidin ja isän makuuhuoneessa. Loukku auki. Pipsa löysi arkullisen vanhoja vaatteita. Vau! Tämä on isän hattu. Ja tämä on äidin mekko. Jyri, pannaan nämä päälle ja leikitään äitiä ja isää. Siinä on isän hattu. Ja tässä on isän takki. Hei, isäpossu. Nyt on minun vuoro. Tämä on äidin mekko. Tämä on äidin hattu. Isäpossu, sinä tarvitset popot. Minäkin tarvitsen popot. Nyt täytyy näyttää kauniilta, niin kuin äiti. Pipsa löysi äidin meikkirasian. Ahaa! Ensin puuteria. Hurmaavaa. Suditaanpa huulipunaa. Nyt äitipossu on kaunis. Tule, isäpossu. Päivän työt odottavat. Äitipossu näppäilee tietokonetta. Hei, Pipsa. Hei, Jyri. Anteeksi, kuinka? Pipsa, se oli vain tervehdys. En minä ole Pipsapossu. Minä olen äitipossu. Tosiaan, totta kai. Tervehdys, äitipossu. Tervehdys. Uudet punaiset popot. Jyri ja isäpossu pelaavat tammea. Oho, nokkela Jyri. Isä, isä. Minulla on uudet popot. Ne on punaiset. Kappas vain. Punaiset vaan hyvinkin. Äiti, on nämä hienot. Tietenkin. Ne sopivat sinulle mainiosti. Jyri, anna nämä hienot. Kaikki pitävät Pipsan uusista kengistä. Minun popot on niin hienot, etten aio ottaa niitä ikinä pois.
Pipsa menee illalla kylpyyn. Hän pitää niin paljon uusista kengistään, ettei ota niitä jalasta edes ammeessa. Pipsa on pannut yöpuvun päälle. Hänellä on vieläkin uudet kengät jalassa. Pipsa haluaa pitää uusia kenkiä sängyssäkin. Pipsa, etkö tosiaan halua ottaa uusia kenkiä pois? En ota uusia kenkiä ikinä pois, äiti. Hyvä on. Hyvää yötä, Pipsa ja Jyri. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, isä. Hyvää yötä, isän pikkupossut. On satanut koko yön. Puutarhassa on märkää. Äitipossulla on kumisaappaat. Isäpossulla on kumisaappaat. Jyrilläkin on kumisaappaat. Pipsalla on vieläkin uudet punaiset kengät. Jyri kirmaa leikkimään märkään ruohikkoon. Voi sentään, Pipsakin leikkisi kernaasti märässä ruohikossa, mutta hän ei halua kastella uusia kenkiään. Minä en voi leikkiä märässä ruohikossa. Minä tykkään eniten pomppulinnasta. Minä tykkään kaikesta. Hoho, mainio oivallus, Pipsa. Törmätään taas, Pipsa. Törmätään vaan. Jyri, mikä sinusta on parasta? Ino, au! Voi sentään. Täällä ei taida olla yhtään dinosaurusta. Ehkä täältä löytyy dinosaurusilmapallo. Onkohan täällä dinosaurusilmapalloja? Ihan taatusti. Voidaanko me hakea kasvomaalaukset ensin? Totta kai. Neiti Kani on tehnyt Pipsan ystävistä tiikereitä. Kas noin, Lotta. Nyt sinä näytät tiikeriltä. Kiitos, neiti Kani. Vau! Sinulla on kivat kasvot, Lotta. Oletko sinä kissa? Minä olen tiikeri. Pipsa, haluatko sinä kasvomaalauksen? Kyllä, kiitos. Voinko minä olla vaikka norsu? Voi sentään, en osaa maalata norsua. Ehdotan tiikeriä. Selvä, saanko tiikerin? Kas noin, Pipsa. Nyt sinä olet tiikeri. Minä olen tiikeri. Jyri, mikä sinusta tehdään? Dinosauru! Dinosaurusko? Jospa tekisinkin sinusta tiikerin, sen minä osaan hyvin. Minä olen tiikeri. Niin, minäkin. Miau. Tiikerit ei sano vof vof. Miksei muka sano? Koska tiikerit on isoja kissoja. Miau. Ja minä olen kissa. Kaisa, voitko sinä näyttää, mitä tiikerit tekevät? Hyvä on. Tiikerit hiipivät hitaasti saalista kohti ja sitten hyppäävät. Tiikerit haluavat nuolla itsensä puhtaiksi. Vau! Ei voi olla! Hoho! Eiköhän kolme kynttilää riitä? Äitipossun syntymäpäiväkakku on valmis. Hurraa! Olohuoneesta puuttuvat vielä koristelut. Me tultiin. Siinähän te olette. Hyvä, etten torkahtanut. Äiti, lähdetkö sinä nyt ulkoilemaan? Onko vaihtoehtoa? Ei ole. Hei sitten, äiti, sinä jäät ulos. Tulen sanomaan, kun saat tulla sisään. Syntymäpäivän vietto on rankkaa työtä. Isäpossu, Pipsa ja Jyri koristelevat olohuonetta. Hauskaa! Ukkipossu ja mummipossu ovat tulleet onnittelemaan äitipossua. Onneksi olkoon, äitipossu! Etkö tulekaan sisälle? En voi tulla vielä. Isäpossu, Pipsa ja Jyri ovat valmistelemassa yllätystä. Sepä mukavaa. Me kutsumme sinut. Heippa! Äiti, tuletko sinä sisälle nyt? Kyllä, kiitos. Sulje silmät. Ja kurkkiminen on kielletty. Yksi, kaksi, kolme. Nyt voit avata silmät. Onneksi olkoon, äitipossu. Olipa tämä yllätys. Puhalla kynttilät ja toivo jotain.
Osaatko arvata, mitä me ostettiin sinulle? Ei aavistustakaan. Avaa se ja katso. Onpa kaunis mekko. Pipsa, mitäs tuo on? Hammas täytyy harjata hammaskeijua varten putipuhtaaksi. Hyvää yötä, Pipsa ja Jyri. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, isä. Hyvää yötä, isän pikkupossut. Jyri, minä en aio nukkua. Pysytään hereillä koko yö ja odotetaan hammaskeijua. Tämä hammaskeiju on myöhässä. Hammaskeijua ei kuulu. Missä se hammaskeiju viipyy? Mikä tuo ääni on? Onko se hammaskeiju? Jyri, kuuletko sinä jotain? Oi Jyri. Jyri siellä vain kuorsaa. Hän oli niin väsynyt, että nukahti. Jyri ei ole kovin hyvä valvomaan. Mutta minä olen. Minä aion valvoa, kunnes hammaskeiju tulee. Minä en aio nukahtua. Hammaskeiju on saapunut. Mutta Pipsa nukkuu. Tervehdys, Pipsa. Tulin hakemaan hampaan ja tuomaan kolikon. Onpa tämä hammas puhdas. Kiitos, Pipsa. Hyvää yötä. Pipsa ja hänen perheensä pitävät uudesta autosta. Eikö olekin paljon nappuloita? Mikä tuo vihreä nappula on, isä? Katsotaan. Se taikoo ikkunat ylös! Isä, taijatko sinä nyt ikkunat alas? Mikä tuo sininen on? Mikähän tuo on? Katsotaan. Tämä uusi auto on kiva. Voidaanko pitää se? Kyllä se pitää palauttaa. Auto on meillä vain lainassa. Voi sentään. Taitaa tulla sade. Niin, nostetaan kuomu ylös. Mikähän nappula nostaa kuomun? Hupsis, olinpa typerä. Ahaa, tämä se taatusti on. Oho! Uusi auto ruiskautti vettä isäpossun päälle. Hassu isä, piti nostaa kuomu. Tämä nappula. Hupsis, ei tuo. Tämä sitten. Tämä auto ei taida pitää minusta. Kokeillaan punaista nappulaa. Hurraa! Sade kyllä lakkasi. Voiko kuomun taas laskea? Selvä se. Mikä nappula se oli? Punainen nappula! Hurraa! Ukkikoira on korjannut auton. Auto on kunnossa. Hurraa! Kiitoksia, ukkikoira. Pidä loput. Kiitos, isäpossu. Näkemiin! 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 Heippa! Ei tämä ihan helppo ole. Isäpossu, huomaatko, että pitelet karttaa ylös alaisin? Niin, kyllä minä sen tiesin. Nyt selkisi. Aare on merkitty karttaan punaisella ruksilla. Mutta missä nuo kaksi omenapuuta ovat? Ei hajua. Haluatteko neuvon? Halutaamme. Teidän täytyy katsoa pullosta. Mutta missä pullo on? Minä näen sen! Tuo
Pipsa on löytänyt ensimmäisen johtolangan, pullopostin. Pullo löytyi! Katsokaa! Olitpa sinä taitava! Sitten luetaan viesti. Oho, tämä viesti on merirosvolta. Äiti, voitko sinä lukea merirosvon viestin? Merirosvon käsialasta ei saa selvää. Merirosvon käsialasta saa loistavasti selvää. Kyllä se vaikeaa on. Merirosvo on selvästi kirjoittanut seuratkaa nuolia. Seuratkaa nuolia. Jyri on löytänyt toisen johtolangan. Nuolten muotoon asetellut kepit. Tuolla! Ne osoittavat tuonne päin. Pipsa ja Jyri seuraavat nuolia. Katso, Jyri. Avain. Pipsa on löytänyt seuraavan johtolangan. Avaimen. Olittepa nokkelia. Nyt rupeatte etsimään aarrearkkua, johon se sopii. Mutta johtolangat ovat lopussa. Ehkä olisi syytä tutkia karttaa. Katso, Pipsa, karttaan on merkitty kaksi omenapuuta. Tässä on omenapuu. Ja tässä on omenapuu. Joten aarre on haudattu tähän. Minä toin lapion. Ei vaikuta vakavalta. Pipsalla on vain ihottumaa. Onko siellä lääkettä? Ihottuma paranee pian. Mutta jos haluat, annan sinulle pienen tilkan lääkettä. Kyllä, kiitos. Se ei ikävä kyllä maistu kovin hyvältä. Suu apposen auki. Kamalan makuista. Olitpa urhea tyttö, kun silti nielit sen. Pipsan pitää pysyä sängyssä. Tulen myöhemmin katsomaan hänen vointiaan. Saako vieraita käydä? Jo vain! Ei sille ole estettä. Ihottuma ei tartu. Näkemiin! Näkemiin, tohtori Karhu. Äiti, saanko nousta nyt? Tohtori Karhu sanoi, että joudut vielä lepäilemään. Täällä on tylsää. Tohtori lupasi, että voit ottaa vieraita vastaan. Saako Lotta Lammas tulla kylään? Lotta Lammas on Pipsan paras ystävä. Minä soitan Lotan äidille. Päivää, rouva possu. Pipsalla on asia Lotalle. Mitä kuuluu? Hyvää, Pipsa. Minä olen kipeä. Minulla on punaisia pilkkuja. Kävikö lääkäri? Kävi. Tohtori Karhu tutki minut. Hän sanoi, että minä olen kipeä ja minun pitää olla urhea. Oletko sinä oikeasti kipeä? Olen minä. Ihan oikeasti. Pitää pysyä sängyssä. Tohtori Karhu määräsi minulle kamalan makuista lääkettä. Sehän on kurja juttu. Minä tulen heti katsomaan sinua. Lotta Lammas tuli katsomaan Pipsaa. Hän on pukeutunut sairaanhoitajaksi. Kerkkokoira ja Rebekka Kani lähtivät mukaan. Terve, Pipsa. Tervehdys. Ja lapaset käteen. Nopeasti nyt! Pipsan ja Jyrin kengistä jää lumeen jälkiä. Lunta on lysti tallata. Voi sentään. Ei naurata yhtään. Jyri, leikitään lumipalloilla. Pipsa teki lumipallon. Jyri, älä karkaa senkin, pikkupossu. Voi sentään. Leikki taisi muuttua liian rajuksi. Anteeksi, Jyri.
lumiukko. Pipsa ja Jyri tekevät lumiukkoa. Ensin pyöritetään pallo vartaloksi. Jyri, nyt lumiukolla on vartalo. Sitten lumiukolle pyöritetään pää. Tarvitaan kädet ja silmät ja suu. Haloo, ukkipossu puhelimessa. Ukkipossu, me eksyimme matkalla tuuliseen linnaan. Toimiiko isäpossu kartanlukijana? Isäpossu tosiaan toimii kartanlukijana ja taisi tuossa kimpaantua. En minä kimpaantunut. Antakaas kun neuvon. Pysykää päätiellä, kunnes tuulinen linna tulee näkyviin. Kiitos, ukkipossu. Pysytään päätiellä ja tähyillään tuulista linnaa. Selvä pyy. Tuolla. Onko tuo linna? On. Se on tuulinen linna. Vauhtia, auto. Ollaan ihan kohta perillä, auto. Hurraa! Pipsa ja hänen perheensä tulivat tuuliseen linnaan. Vau, se on tosi korkea. Mennään sisään. Tornista on suuremmoinen näköala. Vau! Kylläpä täältä näkee kauas. Äiti, onko tuo mummin ja ukin talo? Sehän se. Onpa se kaukana. Otetaan kaukoputki käyttöön. Saanko minä katsoa ensin? Saat, mutta Jyri katsoo seuraavaksi. Vau! Kaukoputken läpi kaikki näyttää suuremmalta. Minä näen mummin ja ukin. Tuolla, Jyri. Ummi Assu, Appa Assu. Jyri vilkuttaa mummipossulle ja ukkipossulle. Assu, Jyri. Mummi ja ukki ovat niin kaukana, että on turha vilkuttaa. Me voimme soittaa heille. Miten sitä leikitään? Yksi meistä on viekaskettu. Muut hiipivät sitä kohti. Minä haluan olla viekaskettu. Pipsa on viekaskettu. Kun hän kääntää selkänsä, muut hiipivät kohti. Mutta jos Pipsa kääntyy ja näkee liikettä, leikkiään pitää palata lähtöpisteeseen. Jyri, minä näen kun leikuit. Aloita alusta. Juhu, minä voitin. Noin nopea ei saa olla. Saan olla ihan niin nopea kuin haluan. Jyri todistaa. Sitten on Olkan vuoro olla viekas kettu. Pipsan ja Jyrin pitää olla aivan liikkumatta. Pipsa, näin kun liikuit. Aloita alusta. Epäreilua. Tuijotit kunnes liikuin. Minä saan tuijottaa sinua niin kauan kuin haluan. Aloita alusta. Jyri voitti. Voidaanko leikkiä toista leikkiä? Voidaan, kunhan se sopii isoille tytöille. Välähti! Leikitään minun lempileikkiä. Se sopii isoille tytöille. Jyri, tiedätkö sinä, mikä Pipsan lempileikki on? Pipsan lempileikki on kuralätäköissä hyppeleminen. Jyri, pois saappaat jalkaan, jos aiot loikata lätäkköön. Minä hain sinullekin kumisaappaat, Olka. Isot tytöt ei hyppele kuralätäköissä. Oho, olen minäkin iso. Jyri loikkaa oitis kuralätäköön. Pipsakin haluaisi hypellä lätäköissä, mutta hän haluaa vaikuttaa isolta tytöltä. Täällähän hypellään kuralätäkössä. Äiti possu ja isäpossukin loikkaavat oitis kuralätäköön. Näyttää hauskalta. Niin näyttää. Äiti possu aikoo kääntää pannukakun. Hurraa! Voisit heittää sen korkeammalle. Voit näyttää sitten, kun paistat oman pannukakkusi, isäpossu. Äitipossu paistaa ensimmäisen pannukakun Jyrille. Äitipossu valuttaa siirappia Jyrin pannukakulle. Herkullista! Sitten äitipossu paistaa pannukakun Pipsalle. Hurraa! Voisit heittää sen korkeammalle. Näytä sitten, kun paistat sen oman pannukakkusi.
Saanko siirappia? Nami, nami. Seuraavan pannukakun saa äiti possu. Hurraa! Voisit oikeasti heittää sen korkeammalle. Sinä saat seuraavan pannukakun. Näytä sitten meille, miten se pitää kääntää. Herkullista. Oletteko tarkkana? Paljastan salaisuuteni. Viskun pannukakun korkealle ilmaan. Eli 1, 2, 3. Noin ikään. Hassu isä. Oho, viskoin ehkä liian korkealle. Olipa vahinko. Tuo oli viimeinen pannukakku. Helpostihan tuon tuolta ottaa. Voi sentään. Isäpossu ei ylety pannukakkuun. Ei hätää, isäpossu. Tämä pulma on pian ratkaistu. Mennään yläkertaan, lapset. Tänne päin. Äitipossu ja isäpossu lähtevät. Pipsa ja Jyri osaavat totella. Äitipossu käski sänkyyn ja siellä he nukkuvat jo. Lapsen vahdeilla on lokoisaa. Jyri, Jyri, nukutko sinä? Jostain kuuluu ääntä. Eiköhän olisi syytä käydä yläkerrassa. Pipsaa, Jyri, oletteko te hereillä? Johan nyt. Sikeässä unessa. Joten se kova mekkala tuli jostain muualta kuin täältä. Minä en kuule mitään. Kyllä lapset varmaan ovat nukahtaneet. Katsotaan televisiota. Puutarhan hoitoa. Tänään puhutaan ruusuista. Mainiota, sieltä tulee puutarhanhoito-ohjelma. Tellervo on piikikäs ruusu. Se leikataan poistamalla kuolleet ja hennot oksat, minkä jälkeen versoja lyhennetään. Demi pliei. Sitten pikuhyppy. Petit jeté. Mahdollisimman sulokkaasti. Petit jeté. Sulokkaasti. Petit jeté. Sulokkaasti. Pipsa viihtyy balettitunnilla. Käätöset ylös. Kuvitelkaa, että olette kauniita joutsenia. Millä tavalla joutsenet mahtavat äännellä? Miau. Näin. Hoho. Mahdollisimman suulokkaasti. Pipsa pitää baletista. Kaikki pitävät baletista. Äiti, äiti, me tanssittiin kuin joutsenet. Pipsa pärjäsi erinomaisesti. Tein pikkuhypön ja tanssin sulokkaasti. Vallan mainiota. Saanko minä näyttää, mitä minä olen oppinut? Eiköhän mennä kotiin.
Sitten voit näyttää isäpossulle ja Jyrille ja minulle. Hei sitten! Pipsa ja äitipossu tulivat kotiin. Mikä tuo outo ääni oli? Pipsa, Jyri, tulkaa pian sisälle. Äiti, kuului iso jyrähdys. Ukkonen jyrisi. Kohta tulee vettä kuin saavista kaatamalla. Äkkiä sisälle ennen kuin kastutaan. Hoho, turha huoli. Saadaan vielä odottaa sateen tuloa. Taivas tummenee tummenemistaan. Tulee ukkonen. Pipsa, Jyri, toitteko kaikki lelut puutarhasta? Dinosauru! Hyvä. Herra dinosaurus on turvassa. Nalle! Nalle jäi puutarhaan. Se kastuu. Ei hätä ole tämän näköinen. Isä hakee Nallen turvaan. Nopeasti sitten. Sade alkaa kohta. Minä olen ukon ilman asiantuntija. Sade ei ala aikoihin. Selvä juttu. Ihan turha pelätä kastumista. Voi sentään. Nalle on litimärkä. Totta tosiaan. Se täytyy kuivata. Voi raukkaa. Kas noin, Nalle. Nyt olet kuiva. Kuka sääli isäpossua? Minä olen myös kastunut. Voi anteeksi, isäpossu. Kuivatan sinutkin. Kas noin, isäpossu. Nyt sinä olet kuiva. Oho. Sade tulee sisälle asti. Voi sentään. Jyri pudotti pesusienensä kuralätäkköön. Jyri, et saa käyttää kuraista sientä. Minä huutelen auton. Pipsa, älä sillä... kuravedellä. Voi sentään. Pipsa heitti ämpärillisen kuravettä auton päälle. Oho. Ei hätää. Pestään auto puutarhaletkulla. Jaa, jaa. Anna letku minulle. Pipsa pitelee letkua ja isäpossu avaa hanan. Missä vesi viipyy? Pipsa, lopeta! Olen pahoillani. Isäpossu, hanan saisi nyt sulkea. Oho! Odottakaa hetki. Voi sentään. Kaikki ovat märkiä. Auto on sentään puhdas. Nyt ollaan kaikki puhtaita. Kuivatelkaa sillä välin, kun kiillotan auton. Tullaan kohta. Tulkaa pois. Isäpossu kiilottaa auton niin puhtaaksi, että näkee siitä oman kuvansa. Onpa hullunkuriset kasvot. Kappas, lisää hullunkurisia kasvoja. Siinä ovat Pipsa ja Jyri. Mikä tämä on? Dinosaurus. Vai dinosaurus? Eiköhän valita kasviksia lounaalle. Pipsa, muutama tomaatti tarjolla. Tomaatit on hyviä. Jyri, syötkö sinä tomaatteja? En syö. Jyri ei tykkää tomaateista. Voi sentään. Kukas tykkää lehtisalaatista? Minä ainakin. Minä en. Jyri ei tykkää lehtisalaatista. Voi sentään.
Täytyyhän täältä Jyrillekin jotain löytyä. Maistuuko kurkku? Jyri ei pidä kurkusta. Eikä lehtisalaatista. Eikä tomaateista. Kuulehan, Jyri. Onko sinulla suosikkikasvista? Suklaakakku! Hassu, Jyri. Suklaakakku ei ole kasvis. Ehkä Jyri pitää kasviksista, kun niistä sekoitetaan maistuva salaatti. Oho. Tuoretta kurkkua, salaattia ja tomaatteja. Ensin ne täytyy pestä. Pipsa ja Jyri auttavat mummipossua kasvisten pesemisessä. Nyt ne ovat puhtaita. Mummipossu on sekoittanut kasviksista salaatin. Ukkipossu, voitko kutsua muut syömään? Syömään! Mummipossu on leiponut pizzaa. Tässä on salaattia. Se on tehty ukkipossun tomaateista, lehtisalaatista ja kurkusta. Käykää kimppuun! Oho. Onko näistä hyötyä? Tottahan toki. Unohdin tyystin vaarnat. Vaarnat pitävät teltan pystyssä. Valmis. Teltta on aika pieni. Kyllä minä siihen poikana mahduin. Mutta ei se tosiaan ole kovin iso. Sinä olet kasvanut pituutta niistä ajoista, isä possu. Sinun maha on kasvanut kyllä eniten. Mahoista puheen ollen, ruvetaan kokkaamaan. Jaa. Ensin kerätään puita nuotiota varten. Pipsa ja Jyri auttavat isäpossua puiden keräämisessä. Jyri, minä kerään keppejä, jotka sinä kannat. Keppejä on kiva kerätä. Hyvä, nuo riittävät. Onpa komea nuotio. Sytytän sen. Tässä ovat tulitikut. Hoho, ei tulitikkuja tarvita. Isä, miten nuotio sitten sytytetään? Teen tulta vanhaan hyvään malliin, hankaamalla näitä kahta puuta vastakkain. Isäpossu aikoo sytyttää nuotion hankaamalla keppejä vastakkain. Missä se tuli viipyy? Syttyy kohta. Helppo homma. Nyt voidaan lämmittää tomaattikeitto. Kuunnelkaa luontoa. Joku pitää ääntä. Heinäsirkat kuuluvat sirittävän. Tuollakin. Se on pöllö. Tuolla, puun oksalla. Vau! Wow! Mistä tuo ääni tulee? Oh, mistähän? Isän maha murisee. Kiitos, mummipossu. Kiitos, ukkipossu. Kuka kapua ensin sisään? Minä! Kipua katsomaan! Ennen kuin voin mennä sisään, pitää ottaa kuraiset saappaat pois. Täällä sitä ollaan. Puumajassa ollaan. Jyri, minusta tuntuu, että puumaja kutsuu. Päivä, kuka siellä? Jyri-niminen possupoika haluaisi tulla käymään. Annatko luvan? Jos hän ottaa kuraiset saappaat pois. Jyri, riisu saappaat. Sitten voit kavuta puumajaan. Kuka siellä? Jyri? Hei, kuka siellä? Täällä on äitipossu. Mahtuuko sinne vielä yksi vieras? Jos osaat sanoa tunnuslauseen, voit tulla vierailulle. Vai niin? Kerrotko tunnuslauseen? Minä kuiskaan sen sinun korvaan. Tunnuslause on isän iso maa. Vai niin? Mikä on tunnuslause? Isän iso maha. Oikein! Isän iso maha! Minusta tuo tunnuslause on typerä.
Muista ensin ottaa kuraiset saappaat pois. Totta kai. Kyllä, isäkin mahtuu. Auto huristaa vihdoin setäpossun ja tätipossun pihaan. Hei, setäpossu ja tätipossu. Tervehdys. Tervehdys kaikille. Tervehdys, isoveli. Setäpossu on isäpossun veli. Olkapossu on Pipsan ja Jyrin serkku. Tervehdys, Olka. Tervehdys, Pipsa ja Jyri. Tulkaa katsomaan, mitä minulla on. Tämä on minun uusi nukketeatterini. Minun isäni teki sen minulle. Olen tehnyt jo 2 nukkea. Tämän nuken nimi on Olka. Tervehdys, minä olen Olkapossu. Tämä on minun isäni. Setäpossu. Tervehdys, Pipsa. Minä olen Setäpossu. Olka, saadaanko Jyri ja minäkin teidän nuket? Saatte. Olka maalaa nukelle silmät. Minä sudin suun. Sopii. Minä olen Pipsa. Onko sinulla suosikkinukkia? Eno Auru! Dinosaurusko? Jyri huikkaa joka kysymykseen dinosaurus. Hyvä on. Pelottava dinosaurusnukke. Olka tekee Jyrille dinosaurusnuken. Vielä torahampaa. Noin. Pelottava dinosaurus. Syömään! Tullaan. Ruoan jälkeen pidetään oma esitys. Tätipossu on laittanut spagettia lounaaksi. Tämä spagetti on herkullista. Kerrassaan herkullista. Kyllä näkee, että olette veljeksiä. Kuin 2 Mariaa. Ollaanko mukaan? Jyri pitää hämähäkistä. Hämähäkki pitää Jyristä. Pipsa toimii teekutsujen emäntänä. Ovatko suklaakeksit lopussa, isä? Niitä oli vielä eilen. Olen pahoillani, äiti. Olen varmaan syönyt ne kaikki. Tuhma, isä. Jyri peittelee hämähäkin sänkyyn. Jyri, nyt lopeta tuon. Rupe auttamaan minua teetarjoulussa. Apua! Apua! Isä! Tule viemään hämähäkki pois! Hoho! Turha sitä on pelätä. Joo, isä. Jää se pois. Voit olla huoleti. Kuule, Jyri, onko hämähäkkiä näkynyt? Se on tosi pelottava. Vie se pois täältä. Sinulla ei ole mitään pelättävää. Hämähäkki on pikkuinen otus ja ihan vaaraton. Ole huoleti. Isäpossu vie sen täältä pois. Oho! Se on kookkaan puoleinen. Minä hain äitipossun. Äitipossu! Hauska tavata, herra Ketara. Pipsa on rahtusen rohkaistunut. Se viihtyy minun nukketalossani. Jyri ja Pipsa, minä kuulin, että te löysitte hämähäkin. Vien sen pois täältä, jotta voitte leikkiä. Äiti, sen nimi on herra Ketara. Ah! Herra Ketara on kohtalaisen kookas. Minä olin tarkka tyttö. Kiitoksia, Pipsa. Nyt voin ruksata tomaatit pois listalta. Ostetaanko muuta? Spagettia. Spagettia! Juuri niin, Jyri. Mutta se on kyllä spagettia. Spagettia! Spagetti on Pipsan ja Jyrin lempiruokaa. Liekö spagettia lähistöllä? Minä näen sen. Tänne päin. Spagettia. Katso, äiti. Tässä on spagettia. Hienoa, Pipsa. Pannaan spagetti ostoskärryyn. Minä laitan. Spagetti! Jyri, se sanotaan spagetti. Spagetti! Mitä muuta on listalla?
Sipsejä. Ne eivät kyllä ole listalla. Kotona on monta sipsipussia. Arvaa uudestaan. Minä en nyt muista. Muistatko sinä, Jyri? Dinosaurus. Dinosaurusko? Jyri, ei ruokakaupassa myydä dinosauruksia. Kuule, Jyri, seuraavaksi me ostamme sipuleita. Sipuleita? Nyt minä muistan. Tässä niitä on. Tarkka tyttö. 1, 2, 3, 4. Sipuleita! Mainiota. Melkein kaikki on hankittu. Vielä on yksi asia hankkimatta. Kasviko? Lukeeko ostoslistassa kasvi? Kuule, Jyri. Hedelmät ovat viimeinen ostos. Älä huoli, Jyri. Saat poimia ne kärryyn. Missä on hedelmähylly? Tuolla noin. Hyllyssä on omenoita, appelsiineja, banaaneja ja valtava meloni. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä kuralätäkössä. Tule, Jyri. Mennään näyttämään isälle. Hyvä tavaton. Isä, isä, arvaappas missä me oltiin. Mietitään. Te olitte katsomassa TV:tä. Pöhkö arvaus. Te olitte kylvyssä. No hee. Selvä pyy. Hyppelitte kuralätäköissä. Sinä arvasit, isä. Totta, me hypeltiin lätäköissä. Huhhuh, sen kyllä huomaa. Oho. No jaa, kura karaisee. Pestään se pois ennen kuin äiti näkee sotkun. Isä, kun ollaan puhtaita, ehditkö tulla äidin kanssa ulos? Ehdin. Me voimme leikkiä yhdessä. Pipsalla ja Jyrillä on kumisaappaat. Äidillä ja isälläkin on kumisaappaat. Pipsa pitää lystiä kuralätäkössä. Kaikki pitävät lystiä kuralätäkössä. Voi isä possu, oletpa sinä kurainen. Ja kura karaisee. Jyri pääsee lempipuuhaansa. Hän heittelee herra dinosaurusta ilmaan ja ottaa sen kiinni, kun se putoaa alas. Pipsa ja isäpossu pelaavat tammea. Minä voitin, isä. Oho, niin pääsi käymään. Jyri! Jyri, onko sinulla hätä? Dinosauru! Jyri, onko herra dinosaurus hukkunut? Herra dinosaurus on hukkunut. Älä sure, Jyri. Kyllä se jostain löytyy. Tässä tarvitaan salapoliisia. Isä, mikä se semmonen salapoliisi on? Salapoliisi on huomattava henkilö, joka penkoo paikkoja. Minä osaan penkoa paikkoja. Hyvä on. Pipsa saa olla salapoliisi. Jyri, minä olen salapoliisi. Minä autan sinua löytämään herra Dinon. Salapoliisilla on tapana esittää asiakkaalle joitakin kysymyksiä. Jyri, missä herra dinosaurus on? Jyri ei tiedä, missä herra dinosaurus on. Salapoliisi voisi yrittää arvata, missä herra dinosaurus lymyää. Keksin jo. Keksin, missä se on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen kylpyyn.
Joten herra Dino on ammeessa. Herra dinosaurus ei ole kylpyammeessa. Oi. Keksin jo! Keksin, missä herra dinosaurus on! Jyri ottaa aina herra dinosauruksen yöksi tähän viereensä. Mummipossu ja ukkipossu ovat hankkineet papukaijan. Pipsa, Jyri, tässä on meidän papukaijamme. Sen nimi on Polli. Nätti Polli. Nätti Polli! Wow! Olen nokkela papukaija. Olen nokkela papukaija! Äiti, miksi Polli toistaa kaiken, mitä mummi sanoo? Papukaija imitoi. Näytän teille. Kelpo Polli. Kelpo Polli! Onpa sama papukaija. Onpa sama papukaija! Nyt juodaan teetä. Tulkaahan sieltä Pipsa ja Jyri. Saatte suklaakakkua. Tulla, mummi. Suklaakakku on Pipsan ja Jyrin herkkua. Mutta tänään heillä on kiire leikkimään Polli papukaijan kanssa. Valmis! On siinä minulla possuja. Mummi, saadaanko lähteä pöydästä puhumaan Polli papukaijan kanssa? Tulivatko masut varmasti täyteen? Olkoon menneeksi. Hurraa! Jyri, sano sille jotain. Jyriä ujostuttaa. Halo? Halo? Jyri ja Pipsa ovat löytäneet hauskan. Äiti, voidaanko pelata tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Voimme pelata Kivaa kanaemoa myöhemmin. Nyt on tehtävä työtä. Äiti, saadaanko auttaa? Lopeta. Voit hajottaa tietokoneen. Ja Jyri, muista sinäkin, ettei noin tehdä. Niin, Jyri. Kone voi hajota. Pipsa, lopeta. Anteeksi, äiti. Minä vain näytin Jyrille, mitä ei saa tehdä. Voi sentään. Tietokoneen ei kuulu sammua itsestään. Isä possu! Isä possu! Mikä hätänä, äiti possu? Isä possu, osaatko korjata tuon? Minä laitan ruuan ja sinä korjaat tietokoneen. Hyvä on, äiti possu, mutta tokkopa osaan korjata sen. Voi kiitos, isä possu. Isä possu aikoo korjata tietokoneen. Tästä napista se kai sammuu. Ja tästä taitaa syttyä. Isä possu on korjannut tietokoneen. Hurraa, isä! Niin, tietokoneet ovat erikoisalaani. Isä, pelataanko sitä tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Mene kysymään äiti possulta. Äiti antoi luvan pelata myöhemmin. Hyvä on sitten. Missähän se levy on? Ehkä Pipsa härnää Jyriä vähän liikaa. Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? Yritin vaan opettaa Jyriä ottamaan pallon kiinni. Niinkö? Jospa minä opettaisin teille uuden leikin. Voimme leikkiä sitä kolmisin. Pipsa, ota pallo ja mene seisomaan tuonne. Ja Jyri, sinä seisot siinä. Hyvä. Nyt te heittelette palloa toisillenne ja minä seison tässä keskellä. Yritän siepata pallon. Äiti ei saa palloa kiinni.
Oho, ohi meni. Jyri sai pallon kiinni. Hurraa! Hyvä Jyri, heitä nyt pallo Pipsalle. Hups, uudestaan. Voi, vielä kerran. Jyri ei saa heitettyä palloa äitipossun ohi. Minä voin heittää pallon sinulle. Hups! Hassu Jyri. Minäkin osaan tuon. Oh! Pipsa halusi matkia Jyriä, mutta oli liian iso ja jäi kiinni. Minä onnistuin. Pipsa, tule sinä nyt keskelle. Jyri, sieppaa. Hurraa! Hurraa! Koppi! Jyri, tule keskelle. Jyri, ota kiinni. Ota koppi, Jyri. Joskus isäpossu hukkaa silmälasinsa. Pipsa, Jyri, onko isäpossun silmälaseja näkynyt? Hän ei löydä niitä mistään. Ei ole. Pipsa ja Jyri eivät tiedä, missä isäpossun silmälasit ovat. Voi sentään. Isäpossu ei näe mitään ilman niitä ja tulee kiukkuiseksi. Isäpossu ei näe lukea sanomalehteä ilman silmälasejaan. Tämä on täysin typerää. Minä en näe mitään. Joku on taatusti pannut lasini jonnekin. Muistatko sinä yhtään, minne panit ne viimeksi? Silloin kun en pidä niitä, sujautan ne taskuun. Ne eivät ole siellä nyt. Isä, voidaanko me auttaa sinua etsimään? Hyvä ajatus, Pipsa. Jos löydätte ne, isäpossun kiukku lauhtuu. Mikä kiukku muka? Pipsa ja Jyri etsivät isäpossun silmälaseja. Pipsa katsoo sanomalehden alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho! Jyri kurkistaa television päälle, mutta isäpossun lasit eivät ole sielläkään. Minä luulen, että isä on jättänyt ne ylös. Pipsa ja Jyri etsivät isän ja äidin makuuhuoneesta. Jyri, muista varoa, ettet riko tavaroita. Ei naurata yhtään. Pipsa katsoo tyynyjen alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho. Hyvä on. Voitte mennä ulos leikkimään. Pidä huoli Jyristä. Pipsa ja Jyri kirmaavat leikkimään puutarhaan. Jyri, minä heitän pallon ja sinä otat sen kiinni. Jyri, ole kunnolla. Jyri! Nyt sinä heität pallon minulle ja minä otan sen kiinni. Jyri! Voi sentään. Jyrin hikka pilaa palloleikin. Jyri, minä osaan parantaa hikan. Muistakin totella. Raputa nyt päätä ja mahaa myös. Hyvä. Nyt hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri, olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten heilutat käsiä kovasti. Ja työnnät kielen ulos. Ja nyt suljet silmät ja pyörit ympäri hurjasti. 3 kertaa. Toinenkaan konsti ei tepsinyt.
Jyri nikottelee vieläkin. Pipsa possu. Pipsa possu. Pipsa possu.